nyt on saavuttu tänne, ei Ouluun, mutta Kempeleeseen. Kyllä. Joni Tajakkaa morjestaan. Tässä näin 105. Aika niin kuin oletettavasti ennakkosuosikin asemasta lähdet penkin S-kisoihin, että jos ei jotain isoja yllätyksiä. Niin. Yllätyksiä tuli ja tuossa monelta nostajalta tulikin viestiä ja tämmöistä kyselyä, että kukas kaveri tämä niin kuin oikein on, että niin. Itsellekin olet sillä juustuttavuus, että on niin kuin netissä juteltu ja tällainen, mutta sillä että 2019 penkki SM-kisoissa olit niin kuin 93:ssa ja olit niin kuin, että Risto taisi voittaa ja Pullisen Sami olla toinen. Niin. Ja sä olit siinä kolmantena, että jäi vaan mieleen, että joku kädet tatuoitu jätkä oli kolmantena ja sitten sen enempää siitä sitten jäänyt niin kuin muistiin, mutta nyt sitten kun somessa on seurannut, niin on kyllä luokanvaihdos tehnyt aika tuhoisaa jälkeen, että sulla on kyllä penkki lähtenyt nyt komeeseen. Hyvin on kulutunut kyllä nyt penkki. Joo, eli luokanvaihto, että oot ottanut. Lisää painoa, onko paino tällä hetkellä missä raameissa? 106 aamupainot. Joo, aika kyllä. Aika lähellä ollaan kuitenkin. Joo, minkäs verran sulla oikein nyt oli sitten ikää ja? 29 vuotta. Okei. Minkäsmoinen pohja sulla sitten on niin kuin ylipäätään treeniajatelmasta, että ootko niin kuin harrastanut minkämoisia lajeja pohjalle nuorempana? Jalkapalloa palasin 7 vuotta aikana. Joo, okei. Okay. Siinä oli pikku väli, etten tehnyt mitään. Ja olisinko 16-vuotiaana alkanut sitä käymään salille. Joo. Se nyt oli vähän semmoista penkkiä ja hauista. Joo, no niin, se varmaan niin. Aika monella, niin. Monella on ollut. 2016 sitten vähän enempi tosissaan. Joo. Aika kilpailuja. Joo. Tämä onkin melkein aika harvinaista tällä, kun näitä haastatteluita on kuvattu, että joku oikeasti lämmitteleekin. Kyllä, sitä pitää vähän lämmitellä. Joo. Mitäs tänään oli tosiaan sitten penkkiä luvassa ja joo. Sulla oli joku, mitä eilen pyörittelit rautaa, että 200 yläpuolelle on tarkoitus mennä. Että 200 ainakin. Siitä se lähtee. Siellä jo jotain kysymyksiä tulikin Instagramiin, kun niitä pyytelin ja kiitokset niistä seuraajille, niin ensimmäisenä taisi olla nyt on pari haastattelua jo ollut, että koska olet 100 kiloa ensimmäisen kerran penkan. Se oli vähän ennen armeijaa, kun meni. Armeijassa nousi 100 ja 120 nousko lähiarmeijasta. Joo, okei. Okay. Kyllä. Mitä sitten tuli yksi tämmönen ihan hauska kysymys, että mitä oot mieltä niin kuin että voiko penkissä kehittyä ilman ohjelmaa? Tavallaan ihan hauska, että tiettyyn pisteeseen asti pääsee niin kuin varmaan huitomalla, mutta kyllä. En minäkään itse oikeastaan minkään ohjelman mukaan ikinä reenannut. Joo. Nyt on ollut viimeisen vuoden ajan niin valmentaja, mutta joo. Se on vähän enti. Niin. Kylläkö sitä voi kehittyä. Mitäs sä nostit sinne 93 siinä SM:ssä? 187,5. Okei. Sillä. Ja nyt otit 215 tässä viimeksi kisasit. Niin, viime syksynä. Joo. Ja nyt seuraavat kisat on sitten varmaan penkkipunneruksen SM-kisat. Joo, sinne tähän. Joo, kyllä. Minkämoisia lukuja pyörii niin kuin mielessä, että eikö sä näissä viime kisoissa yrittänyt vielä isompaakin rautaa? Joo, 20 oli aloituspaino ja 20 löin toiselle. Se oli niin lähellä, että
tulla, mutta ei. Joo. Niin, olisiko siinä 5 nostajaa ollut siinä, niin ei hirveästi kerennyt huilata niiden nostajan välissä. Joo. Et sähän oot salilla tuupannut 2.30, oliko näin niinku salinostona? 2.32.5. 2.32, okei, joo. Puhuttiin tuossa, sanoit jotain slingshotista, niin onko sä minkämoisia rauteista sillä ottanut? 2.81 sille. Okei, no se on aika raju alkaa olla. Oliko käsillä jo vähän tuntuu, että rauta painoi? Kyllä, yhtäkkiä kattaa se on ihan rauhan käsillä. Joo. Mitä oot mieltä, onko auttanut tuohon käsillä pitoon, että pitää niin isoja rautoja käsillä, niin auttaako se? Kyllä mä uskon, että siitä on hyötyä, että vähän tottuu käyttöön isompiin rautoihin. Joku kysyikin tuolta Instagramin ihmeellisestä maailmasta, että minkäsmoista ajatusta niin kuin toi yläselkäreeni näyttelee sun mielestä penkkipunnerruksessa, että otatko sä kuinka paljon sitten no, selkää päälle? Pari kertaa viikko yläselkä. Joo. Hyljessoutua ja ylätaliä. Joo. Pääsääntöisesti. On tavallaan niin kuin alusta kunnossa, että kun on se selkä hyvin siellä paketissa ja siellä voimaa ja lihaa, niin se mahdollistaa sitten hyvät lähtökohdat sille penkille. Mitäs apuliikkeet noin ylipäätään, että luotaksä paljon niihin vai onko se nyt kun aika monella on ollut sitä, että se on tosi paljon vaan sitä penkkipunnerusta, että oikeastaan yhteen väliin en tehnyt ollenkaan mitään apuliikkeet, pelkästään sitä penkkiä. Joo. Nyt on vähennettiin 3 penkistä 2, yhtenä päivänä sitten pelkästään apuliikkeet. Joo. Katsotaan, tämä on vähän tämmöistä testailua, että niin, no koko, se, että mikä se toimii. Oi, ja sehän tuossa niin kuin ohjelmarakentamisessa onkin se ongelma, että kun eihän siitä mitään takeita välttämättä niin ole, vaikka nyt joku ohjelma puree, niin se ei ensi kerralla välttämättä enää niin kuin purekaan, että se on aina vähän semmoista. Niin, henkilökohtaista, mikä se toimii millekin, kenellekin. Mitäs mä kattelin tuolta Instagramista, että sä vähän voimanostoakin oot tehnyt, että minkäsmoisia, ootko sä kisannut voimanostossa? Oon muutama kisaa käynyt sielläkin. Joo, minkäsmoisia rautoja siellä on tullut nostettua? Veto ja kyykky, niin 2.20 9.3 muistakseni paras. Joo, mutta on kuitenkin niinku selkeästi mennään niinku penkki edellä. Että. Joo, ei se ihan mahdottomuus, että vuonna on vielä kolmannesta alavuonnakin. Joo. Katsotaan tuota penkkiä nyt, mihin asti tässä päästään. Siellä niin, joo. Tässä voi kyllä katsojat
katsojat ottaa minkun oppia, että voin pistää tämän hidastuksena tähän näin, että haetaan tosi tiukka asento, yläselkä, perse ja jalat on niinku tukevasti kiinni penkissä, ja ton niinku näkee, että kun se rauta tulee sulle rinnalle, niin siellä niinku jaloissa alkaa niinku tapahtua, että se leg drive on niinku ihan todellinen siitä, että sä selvästi niinku pystyt hyödyntämään sen hyvin, kun se rauta sitten lähtee ylöspäin. Että, kyllä. Että oli oteleveys ja niinku mikä sitten ikinä tahansa, niin tota kannattaa hakea, että se yläselkä tiukaksi sinne penkkiin kiinni, ja niin tukeva asento, että sieltä jaloista saa sitten se hyödy. Kyllä. Eri oteleveydet sulla penkissä, että mä oon ainakin niin kuin nähnyt, että sä työstät vähän niin kuin joka osa-aluetta siinä penkissä. Joo. Että nyt on jauhettu tuolla mediumilla aika paljon, että joo, jos siitä saisi vähän potkua siihen leviään penkkiin. Joo. Ja kapeatakin sitten varmaan siellä mukana kuitenkin. On sitä välillä aina sitä. Minkämoisia variaatioita sulla on ollut siinä apuliikepäivänä? Niin onko siellä jotain lattiapenkkiä vai? Käsipainopenkkiä. Kapiaa penkkiä ja semmoista. Joo. Mitäs kuinka isoilla hantteleilla sä? Mä kattelin tuossa eilen, että täällä on 50-kymppiset vaan isoimmat, mitä mä löysin, että eihän ne sulle paina mitään. No joo. Semmosena vähän huoltavanakin tehnyt. Ei joo välttämättä hirveän isoja painoja tarvitse heiltä. Joo, kyllä. Vähän huoltavaa päälle, apuliikkeitä. Tää siinä oli. Taisi olla hyljessolttu. Lihashuolto, puoli, hieronnat, tuleeko tehtyä paljon? No hieronnassa nyt käy, mitä käy, mutta en. Onko kerran kuukauteen vai harvemmin? Harvemmin. Okei. Okay. No, ehkä se kerran kuukausi. Joo. Ei kyllä venyttely on ihan jää. Joo. Mitäs onko minkäänmoisia noita vammoja sulla, että pääsee ihan terveenä tekemään, että ei varmaan mitään isompia? Ei ole mitään isompia ollut. No, mutta pieniähän nyt tulee aina, niin, kuuluu lajiluonteeseen. Kaikillahan niitä pieniä. Mitäsmoisia vinkkejä osaisit antaa niin kuin itse kokemaltasi jollekin aloittelevalle voimailijalle, joka haluaa penkkipunnerusta kehittää tai? No, kyllä se valmentaja kannattaa ottaa heti alkuun. Joo. Itse olen kantapain kautta lähtenyt liikkeelle. Nyt vasta vuoden ollut tuo Juha tuossa kattomassa vähän perään. Joo, se tuntuu aika monella niin kuin olevan. Että tai Saariokin tässä alkuviikosta sanoi, että on ensin niin kuin menty perse edellä sinne puuhun ja sitten vasta niin kuin ruvettu vähän miettimään asioita, että sillä pystyy tavallaan välttämään aikamoisen sudenkuopan, että jos sä pyydät apua joltain, ketä tavallaan tietää asioista ja on käynyt sudenkuopat jo läpi, että varmaan voi olla ihan hyvä ratkaisu. Kyllä. No ei siinä, me nähdään taas sitten tuo penkkipunnerruksen SM-kisoissa ja katsotaan, Joko Pullisen Samin Suomen ennätys vaihtaa omistajaa, että kaikki edellytykset siihen kyllä on. Yritetään. No niin, tai mitään, kiitoksia teille ja kiva, että saatiin tulla tänne kuntomuun kuvailemaan tämä pätkä. Joo. Ensi kertaa. Ensi kertaa.